sitä painon kestää ja muuta, mutta se on ärsyttävä, kun se muituu tuolla. On mulla kepit, siis 2 viikkoa mä en saisi kävellä yhtään tuosta. Se on tuolla eteisässä. Ei koko autossa. Auttaa. Keventää. Ne keventää mutta. Niin. Ei potki nyt se läpi. Ai saa. Maija palkattu se teki semmoset rodeot ja tiputti hillat kun ton lintan syöni. Sitten se juoksi kenttää ympäri varmaan 10 minuuttia. Joo. Yksi pudotus tietysti. Ihan hyvä. Varmaan. Yhdellä taas. Hyvä Hilla! Tekikö se viimeisen